Eli tämä sovitus tapahtuu niin, että tämä remmi, joka tulee kiinni tänne D-renkaaseen, tämän satulan pienen siven alle, niin sen tulee olemaan suora. Ei siis löpsyttää, mutta ei mitenkään ylitiukka. Mutta jos se on leveällä hevosella, niin kuin se automaattisesti on tiukempi, niin ei siitä mitään vahinkoa synny. Mutta tärkeää on, että tämä ei roiku täällä tai että se ei lepsytä kauheasti, muuten se ei ole niin toimiva. Ja koska tämä kaulan alla oleva osa on leveä ja siinä on myös pehmuste, niin se on mukava, miellyttävä. Ja hevoset mun mielestä nauttii tai viihtyy ton kanssa paremmin kuin sen vanhan malli, joka oli pelkkää nailonia. Tämä käteen tuleva osa, niin tämän pituus on myös vähän makuasia. On hyvä katsoa valmentajan kanssa ja itse sitä, että missä viihtyy tai missä hevonen viihtyy ja haluuko ratsastaa pidemmällä ohjalla tai lyhkäisemmällä ohjalla tai käden asento onkin sitten, että haluuko ratsastaa vähän korkeammalla kädellä tai matalammalla kädellä. Mutta on ihan hyvä kokeilla eri variaatioita. Se on ihan mielenkiintoista ja hyödyllistäkin, koska sä voit sitten vaikuttaa myös siihen muotoon. Ja aina hyvä vaihdella vähän muotoja. Eri lihasryhmät saa sitten eri tavalla treeniä. Tämä olisi mun mielestä nyt tästä sovituksesta. Tämä ei ole mikään semmoinen kynnyskysymys, tämä, että onko se nyt millilleen mitenkä. Okay. Mut näin. Okay. Joo, eli tämä tulee, tämä tavanohja tulee niin kuin tavanohja tulee, nimettömän pikkurillin välistä. Ja sen voi myös käyttää pikkurillin alla, mikä on aika usein tapana Ranskassa, mutta se on vähän semmoinen makuasia, tottumuskysymys. Yeah. Mutta on ihan kiva kokeilla joskus pikkurillin alla, siinä tulee vähän erilainen vaikutus, mikä on ihan hyvä vaikutus. Tämä kumitee tässä, niin yleensä on ton nimettömän ja keskisormen välissä. Näin. Vai näin? Tuossa ton. Näin. Nyt sulla on yksi kauempana. Niin kuin tässä, siinä välissä. Just näin. Okay. Joo, juuri siinä. Mutta sekään nyt ei ole niin sitten, ei se ole semmoinen niin määräävä, että onko se oltava just siinä. Mutta, mulla on ainakin niin pieni käsi, että musta tuntuu, että se tulee ainakin niin sulla on aika pieni käsi. Lähelle. Mä laitoin sen itse automaattisesti tähän. Okei, se ei ole mikään tässä jos pystyisi, niin se mä luulen, kun sulla on niin pieni käsi ja toi mötikkä tuossa kuitenkin on aika iso, jotta se pysyy hyvin siellä sormien välissä, niin sun ehkä kannattaisi käyttää käsineitä, koska se voi olla, että se ajan kanssa niin voi sitten olla vähän kipeä sun kädestä. Mulla on ollut hanskat aikaisemmin kerroilla. Joo, ihan hyvä. Sä tuut huomaamaan varmaan tämän jälkeen, että sä tarvit. Reenä. Joo, ja nosta vielä vähän kättä. Ja sä voit tehdä sen pidätteen, siis sen että sä saat sitä tuntumaa siihen suuhun, vaikka ei se olisi pidätekään. Nyt tässä tapauksessa, tällä hetkellä, tässä kohtaa, sillä, että sä vähän kohotat kättä ja viet sitä eteenpäin. Ja vaan. Ja sit vähän jäät siihen venaamaan. Tarkoitan et kauheesti jahtaa jalalla, en osaa sitä teetkään tai touhuu mitenkään. Oot vähän aikaa vaan ja ajattele mielessäsi vaikka, että sä ratsastasit kujaan, että sulla on kuja, jonka sisään sä ratsastat. Ajattelet, että sulla on polvissa vaikka silmät ja ne polvet näyttää tohon kujaan. Ja sulla on reisi lähellä ilman, että sä puristat, sulla on polvi lähellä ilman, että sä puristat. Ja niiden avulla ja kollierin avulla sä luot sitä kuja-ideaa sille ja itsellesi. Et siihen kujaa vaan. Ja sitten jos se vähän hosuu ja touhua, niin ihan se ei haittaa, ihan sama. Et keskityt siihen tiehen, että sä oot siinä kujalla. Ja sitten siihen tahtiin. Eli ei saa jäädä paikalleen leijumaan. Eli natsustat vaan eteen. Nyt kun se kolje sulla on, niin nyt se todennäköisesti silloin sellainen fiilis, että se ei saa sua mukaansa tai se ei saa sun käsiä mukaansa. Tiedätkö? Kun sun käsi pysyy paikalla sen kollierin avulla ja se vähän nykii ja sitten se huomaa, että ne kädet onkin siinä edelleen, että se ei pysty ottamaan niitä mukaansa. Ja silloin se jää vähän paikoilleen ja jää vähän leijumaan. Et se ei ravaa niin paljon eteen, vaan se ravaa vähän liikaa ylös. Ja silloin sun on vaan sitten pohkealla ja koita ajatella just pohjetta, että varo, ettei tule kannustavaa, vaan nimenomaan pohje ja vähän sivusuunnassa. Ja pohkealla sanot silleen, että jatka.
tätä ravaamista eteenpäin ilman, että sä luovut niistä kummaskaan ohjasta. Tossa just se taas vähän oli sitä mieltä, että anna ne kädet mulle. Ja sit sä sanot vaan pohkeella eteen. Joo. Eteen. Yrität pitää sen käden niin paikalla kuin mahdollista. Sä voit ajatella niinku käden yhteyttä vähän niinku lantioon ja alaselkäänkin, niin että ikään kuin sun alaselkä, lantio, vähän oman fiiliksen mukaan tukisi sitä kättä. Toki se collier tukee myös, mutta että sä saat niin ainakin mielikuvasta apua siihen, että sä saat sen käden pysymään paikalla. Et sulla on joku tuki, joku jota vasten sä voit ajatella sen käden ilman, että sä vedät niinku taaksepäin tai joudut pitämään niinku puuluna kiinni, vaan että tuli vähän niinku siitä sun muusta kropasta. Joo, 2, hyvä, noin, nyt on parempi se ravi. Sillä muodolle ei ole niinku väliä nyt tässä kohdalla. Toi on tärkeää, että saat sen ravaa eteen ilman, että niinku kokonaan juoksee alta pois. Se, että se nuori hevonen menee pikkasen välillä jonkun aikaa vähän niinku ylitempossa, niin ei mun mielestä ole niin vaarallista kuin se, että se jää siihen paikoilleen niinku kellumaan. Noin, 1, 2, 1. Hyvä. Jos tuntuu ihan oudolta, hyvä. Vähän sä voisit ehkä sitä jalkaa kokeilla niin, että se ei olisi ihan niin eteen. Tai just, että se kannus ei vaikuttaisi ihan niin taakse. Et ajattele vähän jalalla eteenpäin. Mä en tarkoita mitään tuoliistuntaa, että jalka menee kainaloon, mutta pikkasen niinku, että sä lähettäisit sille jalalla sitä ravia eteen. Ehkä vaikuttaisi liikaa mahaan tai sinne kylkiluiden väliin. Ja muista hellittää se jalka siinä välissä. Joo, muista, että rentouttaa ihan ylhäältä saakka, vaikka ootkin lähellä. Koska jos sä koko ajan oot kimpussa, niin se alkaa vähän vastustelemaan sitä jalkaa. Mutta jos sä saat sen jalan välillä rennoksi, niin se rentouttaa myös sitä ja sen kylkiä ja sitä kautta sitten se maha ja koko juttu. 1, 2, 1. Joo, hyvä. Ja just tällainen nuori hevonen, ainakin mun kokemuksen mukaan, niin luonnollisesti eihän ne ymmärrä se jalkaa viedä niin kuin me ajatellaan. Eli siis nuori hevonen tarvii sitä treeniä sinne jalalle. Ja se on ihan luonnollista, että ne pistää paljon hanttiin tässä alkuvaiheessa. Että aika monen kanssa kuitenkin syntyy se tilanne, että joutuu keskustelemaan vähän niin kuin enemmänkin. Mutta sun kevennys on nyt vähän nopeampi kuin sen tahdin tulisi olla, kun sen hevosen tahdin tulisi olla. Ja jotta sä saat siihen tahtia, niin sun täytyy nousta vähän hitaammin ylös ja mennä vähän hitaammin alas. Mutta kuitenkin käyttää pohjetta todennäköisesti nopeammin kuin mitä sun kevennyksen. Älä pelkää sitä virhettä, että se menisi käyntiin, koska vaan silloin sä pääsit korjaamaan ja opettaa sille. Hyvä. Vähän rennompaa kättä ja vähän kättä eteenpäin. Se collier tekee sen tunteen helposti ja monissa tilanteissa tekee siis oikeasti niin, että sä tuut vähän eteenpäin ja sun käsivarret tulee vähän suoremmiksi. Ja anna tulla vaan. Niin erityisesti hänen kanssaan, koska hän tykkää mennä tuolla lyhkäisellä korkeakaulalla. Eli silläkin ajatuksella, tai senkin takia just syötät vähän ehkä ohjaa pidemmäksi, käsivartta vähän suoremmaksi, silti rennot ranteet, reunat olkapäät. Joo, anna vaan. Sä voisit kokeilla vaikka niin pidentää sitä ohjaa vielä 2 senttiä tai jotain. Ja sit, joo, hyvä. Äläkä väitä nyt siitä, että jos sun ylävartalo tulee vähän eteenpäin. Kovaa. Sun kevennys voi olla niin kuin vähän ylös eteen. Silti sä meet kunnolla alas loppuun saakka. Mutta niin, että sun olkapäät voi olla vähän edessä rentona. Ilman, että se huonontaa kuitenkaan sun ryhtiä ja sun säkkiä. Mutta kuitenkin olkapäät voi olla edessä. Joo, olkapää varsin. Rennotuksi. Rennot jalat. Hyvä. Käsi eteen. Nyt jos sä haluat johtaa tai kääntää, niin se on ihan fine. Tai kääntäminen on fine. Niin silloin sä vähän kohonat sisäkättä. Tuot sitä sivulle vähän.
Mut ilman voiman tunnetta. Eli olkapää, olkavarsi rentona. Ja silloin sulla on ihan helppo tuoda sivulle. Vähän. Ihan kun avaisit jotain lehteä pöydällä. Siinä ei ole yhtään voimaa. Sä vaan näytät suuntaan. Älä pelkää sitä virhettä, että se menisi käyntiin, koska vaan silloin sä pääsit korjaamaan ja opettaa sille. Hyvä, hyvä. Vähän rennompaa kättä ja vähän kättä eteenpäin. Se Collier tekee sen tunteen helposti ja monissa tilanteissa tekee siis oikeasti niin, että sä tuut vähän eteenpäin ja sun käsivarret tulee vähän suoremmiksi. Ja anna tulla vaan. Niin erityisesti hänen kanssaan, koska hän tykkää mennä tuolla lyhkäisellä korkeakaulalla. Eli silläkin ajatuksella, tai senkin takia just syötät vähän, ehkä ohjaa pidemmäksi, käsivartta vähän suoremmaksi. Silti rennot ranteet, rennot olkapäät. Joo, anna vaan. Nyt sä voisit kokeilla vaikka niin pidentää sitä ohjaa vielä 2 senttiä tai jotain. Ja sit, joo, hyvä. Äläkä väitä nyt siitä, että jos ylävartalo tulee vähän eteenpäin. Joko vaan sun kevennys voi olla niin kuin vähän ylös eteen. Silti sä meet kunnolla alas loppuun saakka. Mutta niin, että sun olkapäät voi olla vähän edessä rentona. Ilman, että se huonontaa kuitenkaan sun ryhtiä niin, että sun tietysti säkkiä. Mutta kuitenkin olkapäät voi olla edessä. Joo, olkapää varsin. Rennoksi. Rennot jalat. Hyvä. Käsi eteen. Nyt jos sä haluat johtaa tai kääntää, niin se on minun painaa, että kääntäminen on painaa. Niin silloin sä vähän kohdat sisäkästä. Tuot sitä sivulle vähän. Mut ilman voiman tunnetta. Eli olkapää, olkavarsi rentona. Ja silloin sulla on ihan helppo tuoda sivulle. Vähän. Ihan kun avaisit jotain lehteä pöydällä. Siinä ei ole yhtään voimaa.